Hei, minun nimeni on Tobias ja näytän sinulle nyt, miten Midea Portasplit asennetaan ikkunaan. Kattoikkunoissa ulkoyksikkö kiinnitetään ikkunan ulkopuolelle yleiskannattimella. Tähän tarvitaan seuraavat osat. Suojalevy. Yleiskannatin. Osat 1, 2, 3 ja 5. Yleiskannatin ei sisälly toimitukseen, joten se on hankittava erikseen. 8 ruuvia. Teräsvaijeri. Kiinnitä yleiskannattimen osa 1 ulkoyksikön takaosaan 4 ruuvilla. Ruuvaa kannatin kiinni niin, että numero osoittaa ylöspäin. Kannatinta varten tarvitaan osat 2 ja 3. Ne ovat yleensä valmiiksi kiinni toisissaan, mutta niiden pituus on säädettävä sopivaksi. Kannatin on useimmiten sopiva, kun ruuvit kiinnitetään joko viimeiseen tai toiseksi viimeiseen reikään. Aloita tästä asennosta ja kiristä molemmat ruuvit. Jos tarpeen, säädä kannattimen pituus omaan kattoikkunaasi sopivaksi. Pidä kannatin paikallaan asennuksen aikana kiinnittämällä teräsvaijeri kannattimeen ja sitten sisäyksikön takaosaan. Etsi kannattimelle paras asento kiinnittämällä se väliaikaisesti karmiin. On tärkeää, että kannatin on suorassa ja tukevasti kattoa vasten. Varmista, että oikealle ja vasemmalle puolelle jää vähintään 15 senttimetriä tilaa. Osan 5 voi kiinnittää vain kerran. Varmista siksi oikea asento huolellisesti etukäteen. Varmista, että kannatin voidaan ruuvata oikein kiinni. Kun olet määrittänyt oikean asennon, merkitse oikea kohta kannattimen toiselle puolelle. Kiinnitä yleiskannattimen osa 5 karmiin merkittyyn kohtaan. Kannattimen on oltava suorassa, jotta ulkoyksikkö saataisiin asennettua suoraan. Kiinnitä kannatin 2 ruuvilla. Nyt voit työntää ulkoyksikön hitaasti kannattimeen aina pysäytyskohtaan asti. Varmista, että ohjauskiskot kohdistuvat tarkasti toisiinsa. Sulje ikkuna mahdollisimman kiinni. Portasplit-sisäyksikön takaosan on oltava käytön aikana vähintään 25 senttimetrin etäisyydellä seinästä riittävän ilmankierron varmistamiseksi. Jos haluat poistaa portasplitin käytöstä, kytke laite pois päältä, irrota pistoke ja kierrä virtajohto sisäyksikön taakse. Kiinnitä suojalevy sisäyksikköön. Nosta ulkoyksikkö kannattimesta ja aseta se sisäyksikön päälle. Avaa ruuvit ja nosta kannatin sisään. Lisätietoja Portasplitistä ja lisävarusteista on mukana tulevassa käyttöohjeessa.